Veli, olisin hyödyttänyt minua, jos olisit kuunnellut minua tarkkaavaisesti 10 tai 15 minuuttia, kun aloitin Allahin nimessä. Kalima on Allahin identiteetti, kalimadavat on kutsu Allahin identiteettiin, kutsu Allahin identiteettiin on kutsu uskoon on kutsu murtaa maailma on murtaa yksi luomus jokaisesta maailmasta, Jumalan identiteetti saadaan murtamalla maailma, jos teet maailman murtamisen työn, kalimadavat kyllä, ensimmäinen velvollisuus on kutsua Allahin identiteetti. Allah ei luo mitään kaikista maailman luomukset, kaikki tulee yksin kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias. Allah tekee kaiken, hän on yhteydessä lähettilään auktoriteettiin, kuka tahansa ottaa lähettilään vallan, kaikkivaltias Allah on hän jatkaa kaikenlaisen hyvän tuomitsemista tässä maailmassa, ja tuonpuoleinen, ja henkilö, joka ei pidä lähettilästä niin paljon, kaikkivaltias Allah jatkaa kaikenlaisen pahan tuomion lisäämistä tässä ja tuonpuoleisessa maailmassa. Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki tulee vain kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken, tämä on oikea kieli, tämän oikean kielen todellisuus on kuin pieni reteisin siemen, jonka maanviljelijä kylvää tai istuttaa maa, istutuksen kauneus muutaman päivän kuluttua vihreät 2-3 reteisinlehteä ovat ulkona. Ovatko nämä vihreät 2-3 reteisinlehteä siemenen juurella? Perustuuko se maaperään? Joten nämä vihreät 2-3 reteisinlehteä tulivat maan päälle, se ei ole rannalla, se ei ole maassa, joten mitä nämä vihreät 2-3 reteisinlehteä todistavat? Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki tulee vain kaikkivaltias Allah tekee kaiken, puu on niin suuri, että kun reteisi tulee ulos puusta, jotkut reteisit tulevat ulos punavalkoisista, jotkut reteisit tulee puhtaan punaista, reteisiä tulee ulos. Reteisit ovat puhtaan valkoisia, valkoisen lihan määrä puhtaassa valkoisessa reteisissä, onko tämä määrä valkoista lihaa siemenen pohjassa? Perustuuko se maaperään? Tässä valkoisessa muotissa oleva juotemäärä, onko tämä määrä juotetta rannan pohjassa? Perustuuko se maaperään? Joten tämä valkoinen liha ja nahka, jotka tulivat maan päälle, se ei ole rannalla, se ei ole maaperässä, joten mitä tämä valkoinen liha ja nahka todistaa? Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki tapahtuu vain kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken, tämä valkoinen reteisi eli se määrä vihreitä reteisin lehtiä, jotka löytyvät tästä määrästä vihreitä reteisin lehtiä, on valkoisen reteisin pohjassa. Perustuuko se rantaan? Perustuuko se maaperään? Siksi tämä vihreä reteisinlehti tuli maan päälle, se ei ole valkoisen reteisin pohjalta, se ei ole hiekan pohjalta, se ei ole maaperän pohjalta, joten mitä tämä vihreä reteisinlehti todistaa? Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki tapahtuu vain kaikkivaltiaan Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken, maanviljelijä työskentelee reteisin siemenen ja maaperän parissa, viljelijällä, joka työskentelee molempien parissa, on mitään merkkiä reteisi näiden kahden perusteella. Joten mulada tuli maailmaan näyttää olevan maanviljelijä. Tuntuuko rannalta? Tunnetko maaperän? Mitä mulada sitten todistaa? Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki tulee vain kaikkivaltias Allah tekee kaiken, kananmuna, keltainen keltuainen ja valkoinen vesi munan sisällä, tämä on öljyinen muna, ja munassa, siellä ei vauva on musta tuo väriä, värin mukana tuleva lapsi on tämä väri munan pohjassa. Mitä tämä väri sitten todistaa? Kaikista Allahin luoduista maailmoista ei tapahdu mitään, kaikki tulee vain yhdeltä kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken. Iso puuvillakala, kala voi munia, kaikki munat ovat samanvärisiä, samankokoisia ja kalalla on 2 silmää yhdessä munassa. Onko siellä kalakäytävää? Onko kaloilla haarukat? Mitä merkkejä kaloista on munissa? Jälleen, kun vauva tulee ulos munasta, vauva tulee ison kalan muodossa. Onko tämä muoto vauvassa, joka on ottanut muodon? Mitä tämä lomake sitten todistaa? Kaikista Allahin luoduista maailmoista ei tapahdu mitään, kaikki tulee vain yhdeltä kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken. Kuinka kaunis on isti kutumin linnun väri? Perustuuko se lintujen ulosteisiin? Ja kun lintu munii, niin munapohjassa on niin kaunis väri. Jälleen, kun vauva tulee ulos munasta, vauva tulee ulos linnun värisenä, onko vauvalla, jolla on tämä väri munassa?
Lapsi, joka otti lomakkeen, perustuuko tämä muoto munaan? Mitä tämä väri sitten todistaa? Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki tulee vain yhdestä kaikkivaltias Allah. Kaikkivaltias Allah tekee kaiken, ihminen ei tiedä kuinka monta hiusta on hänen päässään, hän tietää 2 silmällä aamun ja illan, hän ei tiedä kuinka hän hengittää nenänsä kautta, hän ei tiedä kuinka hän sulattaa ruokaa syömisen jälkeen, hän ei edes tiedä kuinka monta partaa on hänen poskillaan. Hän ei tiedä. Ei edes tiedä kuinka monta possumia on hänen koko kehossaan, kuinka paljon verta tarvitaan koko kehoon, kuinka paljon verta virtaa, hän ei edes tiedä kuinka suuret kynnet ovat, hän ei edes tiedä, joten mitä hän todistaa noin? Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki tulee vain yhdeltä kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken Adam alaisalaamista tähän asti, kaikki ihmiset, jotka ovat tulleet maailmaan, kaikki ihmiset ovat tulleet maailma vain kyyneleillä leijan maan päälle tulleen tämän henkilön nähdään lentävän tonneja painavalla lentokoneella taivaalla. Miehellä on hiuksia päässä, ihmisillä ei ole tätä tietoa. Onko ihmisillä tietoa lentää lentokoneella, joka painaa tonneja taivaalla? Mitä tämä viisaus sitten todistaa? Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki on vain yhdestä kaikkivaltias Allah, kaikkivaltias Allah tekee kaiken alkaen Adam alaisalamista, kuka on tuonut oikeinkirjoituksen kamman avulla tähän maailmaan? Kuka toi maailmalle neulaloitsun viisauden? Joten kaikki maailman viisaus todistaa. Allah ei luo mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki tulee vain yhdeltä kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken Adam alaisalamista tähän päivään asti, kaikki ihmiset, jotka ovat tulleet maailmaan tyhjä kieli, tyhjä tultuaan maailmaan kielen kanssa, tästä ihmisestä tulee runoilija, jostakin tulee taiteilija, jostakin tulee professori, niin runoilija. Josta on tullut runoilija, kuinka paljon runoilija kirjoittaa rakkaudesta, kuinka monia romanttisia sanoja, kirjoittaa tonnia kirjoja, runoilija on tuonut niin paljon rakkauden sanoja maailmaan, joten mitä kieli todistaa, Allah ei ole mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki on vain yhdeltä kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken pienen retiisin valkoisen lihan, lehdet, vihreät lehdet, jotka ovat ulkopuolella, ja mitä oli rannan pohjassa. Sellainen ihminen on kuin retiisin siemen, ihmisen sydämessä oli vain kyyneleitä, sitten tästä ihmisestä on tullut ulos tieto, äly, kieli, ylpeys, rakkaus, ajatukset ja niin edelleen, jotka ovat ulkopuolella. Ediki perustui ihmisiin. Siksi, kuten lapsi on todistaja, ihminen on myös todistaja kuin lapsi, Allah ei ole mitään kaikista maailman luomuksista, kaikki on vain yhdeltä kaikkivaltias Allah. Kaikkivaltias Allah tekee kaiken, hän on liittynyt profeettaan, henkilö, joka on profeetta kaikkivaltias Jumala jatkaa kaikenlaisen hyvän tuomion lisäämistä tässä ja tuonpuoleisessa maailmassa. Ja joka ei hyväksy sanansaattajaa, kaikkivaltias Jumala jatkaa kaikenlaisen pahan tuomion lisäämistä tässä maailmassa. Ja tuonpuoleinen ei luo maailmasta mitään, kaikki tapahtuu kaikkivaltialta Allahilta, kaikkivaltias Allah tekee kaiken, tämä on oikea kieli, uskomisen nimi on tämä oikea kieli, jos seuraamme tätä oikeaa kieltä. Usko kasvaa, tämä on sanansaattajan Atteba, joka liittyy sanansaattajan Attebaan, henkilö, joka seuraa sanansaattajaa siihen asti, kaikkivaltias Allah jatkakoon kaikenlaisen hyvän tuomitsemisen lisäämistä tässä maailmassa ja tuonpuoleisessa maailmassa. Allahin identiteetti on löydetty tässä 10/15 minuutin keskustelussa, jos henkilö oppii kutsun Allahin identiteettiin tarkkaavaisesti, hänen sydämensä on selvä, kuka kutsuu ihmisiä kaikista luokista, jos kutsu Allahin identiteettiin on antaa pitkään, sydän puhdistuu, sydän täyttyy valolla, usko on pysyvä.